Tervetuloa videot vaille uudettiin. Juu, hei ja huomenta ja päivää ja iltapäivää ja iltaa ja... Maanantai, uusi viikko. Joo, hei. Nyt on 666 tilaajan spessu, eli laitetaan Halloweenia. Laitetaan Halloweenia ja katsotaan nyt, onko täällä jossain... Ei kun oli tuolla. Eli joo, aletaan Halloweeni vähän. 666, niin laitetaan Halloweeni sen kunniaksi. Missäköhän ne päähineet tuli? No emme mitään päähineet löydy, niin näillä pitää mennä, niin... Siinä on Halloween kamaa, katsotaan mihin nää laitetaan. Laitetaan ja nauhaa. Valoja. Sitten mä muistaisin, että täällä olisi ollut. Pirus. Ei kun täällä. Täältä löytyy lisää. Siinä on sit joulutonttuja. Ne on sit joulukamaa sitten. Jossain siellä mun mielestä oli joku muukin kuin... Joo, ehkä mä sen noin... En mä, se noita oli jossain täällä, mutta en mä nyt jaksa sitä kaivella. Siinä on... In the spooky Halloween. Pumpkin. Voi morjens. Joo, johon sumea. Noi. Otetaan tää liina tuohon. Noin, ja nyt kun on liina... Niin laitetaan... Toi tuohon ja... Laitan tää pumpkini. Mä laitan sen tota noin. Mä ei se oikein toskaa voi olla. Siinä voi olla pumpkini. Eli laitetaan toinen pumpkini tänne TV-viereen. Tulee semmonen pumpkin fiilis. Sitten nämä valot. Eikö, mihin piruun tää vois? Siinä on spooky, skeleton, spooky, very spooky. Miksi mä puhun? No siis, luuranko? Hei, tää oli hyvä, nää spooky kurpitsavalot. Mä laitoin ne tähän. Tähän tota noin toimii batterilla, pitää varmaan ostaa batterilla, tämä on vähän himmeneen, mutta kyllä nämä hyvin vielä kestää. Mut sitten olisi tämä vaikein, eli tämä. Tämä laitan johonkin. Mut tuon pitäisi keksiä paikka. Normaalisti tuohon seinälle, mutta... Katsotaan. Ihan hyvin tuli tuohon noin. Ihan jees. Ihan jees. Tällä mä keksin jonkun paikan. Noin. No ei, hito nyt tuohon voi mennä. No, en mä tiedä, mä vihin sen pois. Mut joo, niin ihan hyvin. Tuohon tuli ja... Tuohon ja... Tuonne pumpkin ja... Tää on aika hyvä paikka. Tää on hyvä, tosi hyvä. No joo, jaksoin mä kaivaa sen noidan, eli otetaan mihin sen voisi tyrkätä. Siihen meni noita. Noin. Nyt on
Halloweenit täällä. Ja tässä oli 666 tilaajan spesiaali, Halloween spesiaali. Joo, no ja. Joo ja. Tuolla on noi mun eiliset joulupuolella. No ei enää. Halloweenilla näkyy kumminkin. Tilatkaa Miikan video. Kaksi.